Kiitos. Lähes tarkalleen 30 vuotta sitten ilmestyi albumi nimeltä Perverse Runoilija. Sitä pidetään yhtenä kaikkien aikojen suomenkielisistä rock-albumeista. Mitä tuumaat siitä levystä nyt? Kaiholla muistelen. Milloin sä oot viimeksi kuunnellut sitä? Sitä ei itse asiassa hirveän kauan ole. Tai mä en kuunnellut sitä, mä kuulin, kun sitä kuunneltiin. Mutta ei siitä ole kuin pari kuukautta. Minkälaisin miettein sitä kuuntelit? No en mä tiedä. Siis mä en halua paikata mitään. En haluaisi tehdä mitään toisin. Totta kai me oltiin nuoria ja huimapäitä eikä osattu vielä mitään, mutta se on ehkä sen valtti. Meillä on lähes päivälleen 30 vuoden takaista materiaalia siltä ajalta ja siitä prosessista, kun Perverse Runoilija tehtiin. Kappale, josta seuraavassa keskustellaan, on kyseessä, se on nimeltään Odysseus. Mutta ylipäänsä mä oon tästä Juisin biisistä kyllä vähän sitä mieltä, että... Tai sanotaan niin, että mä olin vähän hämmentynyt, kun mä näitä sanoja koitin vääntää nuotteihin. Jotenkin mulla jäi semmoinen mielikuva tästä biisistä. Tää on semmoinen utopistinen homma ja mä en niin henkilökohtaisesti oikein ollut samaa mieltä. Abstrakti taas. Joo, mutta siis tää on tämmönen haparrova yksilötason homma. Ihan se mun mielestä tää ei niinku... Mikä tämän kappaleen tarkoitus loppujen lopuksi on? Mitä merkitystä tämmöisillä biiseillä ylipäänsä on? Että sä esitit jotain utopiaa, kuvittelet, pakenet todellisuutta ja... No siitä tulee keikkapalkkioita. Mä tarkoitan, mitä sä ihmisille haluat sanoa tällä? No mä oon sitä mieltä, että ne on hukannut itsensä tänne elämän mereille ja... Joo, mutta ei ne edes tiedä, että ne on hukannut itsensä. Haparoiva yksilötason homma, sanoi nykyinen kansanedustaja, silloinen muusikko Mikko Alatalo. Niin joo, ja kun hän täytti 50, niin soitti minulle ja kysyi, että miltä se tuntuu, kun on aina oikeassa. Miltä se tuntuu? Niin, no, mä en ole mitään vaihtoehtoa kokeillut vielä. Tuossa Odysseuksessa siinä lauletaan muun muassa näin, että Jeesus ja Mao nuoli näppejään ja poliitikot jäi itkemään. Minä laivan saanut olin ja pään, minä kolkkasin papit ja Freudia nilkkaan potkin. Mistä tässä laulussa on kysymys? Siitä, että viskaaleihin ei kannata luottaa. Eikä mihinkään tämmöisiin idoleihin, esikuviin, tämmöisiin, koska ne kusettaa aina. Jos ei muuten, jos se ei ole edes heidän tahtonsa, niin kun he pääsevät tiettyyn asemaan, niin sitten alkaa niinku niin hirveä jyräs, että siinä on tämmöinen tavallinen ihminen hätää kärsimässä. Siitä mä puhun jo silloin, siitä mä puhun vieläkin ja aina on ollut oikeassa. Tuon Perverse Runoilijan jälkeen alkoi aikamoinen keikkaputki. Siis paitsi, että silloin koitus Intin kanssa, mutta sitten myös Grand Slamin kanssa. Millä tavalla, minkälaisia muistoja noista ajoista on jäänyt? No se oli kohtalaisen vilkasta, että siitä on jäänyt semmoinen... Hyvin vähän mitään yksittäisiä, mutta semmoinen mielenkiintoinen vyyhti, josta ei tiedä oikein mistä langasta ottaisi kiinni, jotta sen saisi puretuksi. Tietää, että siellä on kaiken näköistä asiaa, mutta kun ne menee niin limittäjä, lomittäjä, solmussa ja tälleen, että sitä katselee mieluummin niin kuin ulkopuolelta. Hauskaa se oli enimmäkseen. Mutta sitten se loppui lähes tulkoon tasan tarkkaan 20 vuotta sitten. Se loppui 86, se aktiivi vaihe. Minkä takia se sitten loppujen lopuksi loppui? Se ei enää ollut kivaa. Sitten musta rupesi tuntua, että mä oon Hitler. Että jos mä sanon yleisölle tappakaa toisin, niin ne olisi tappanut. Äkkiä pakoon. Eli halusit keskittyä enemmän sitten teksteihin muuten? Niin no, totta kai siis mähän olin keskittynyt niihin koko ajan. Mutta... Se järjetön yleisön suosio oli niin kuin riistäytyä käsistä. Että mä en enää pystynyt hallitteen sitä. Ja jos mä olisin vittumaisempi äijä kuin mä oon, niin mä olisin käyttänyt sitä tilannetta hyväkseni, mutta mä en voinut. Siis en kerta kaikkea. Mun moraali sotii sitä vastaan.
Siihen aikaan meni vauhdikkaasti ja lujaa, mutta sanoit noihin aikoihin myös, että sinä olet paras ihminen laulamaan näitä lauluja. Niin, minä pitkällisen vakuuttelun jälkeen suostuin uskomaan moisenkin väitteen. Minä en ole paras laulamaan niitä, ehkä minä olen paras esittämään niitä. Jos katsot tuota suhdetta siihen kirjoituspöydän ääressä tai missä ikinä töitä teetkin, ja sitten suhdetta siihen keikkailevaan Juiseen, niin kaipaatko niitä aikoja ensinkään, missä mennään ympäri Suomea ja laulotetaan kansaa? No, minä juuri tässä torstaista lähtien olen ollut tien päällä. Ja kyllä sen niin kuin muistaa, mitä se oli silloin isommassa muodossa. Ja sitä aikaa kyllä ei kaipaa. Et kun joskus miettii, minkä takia lopetti tämmöisen bändikeikkailun, niin semmoisen suurimuotoisen, niin kun lähtee taas bändikeikalle, niin kyllä Oriveden kohdalla jo muistaa, miksi sen lopetti. Mikä siitä tekee raskaan? Matkustelu. Ja kyllä se yleisön kanssa touhuaminen, niin kuin okei, kyllä mä voin mennä lauteille ja heittää ne biisit ja jutella niitä näitä kivoja, vähän härskejäkin. Mutta sitten kun pitää kirjoittaa nimmarit, että mulla on vieläkin tänä aamuna huomastanut sormi ihan mustana, kun mä kirjoitin niitä nimmareita ja ne tökki koko ajan, se tussi osui tohon ja tohon ja tohon ja tohon. Et se on niinku, ja siihen meni 1,5 tuntia. Niin, eli mun työpäivälle tuli sopimuksen yli niinku 2 tuntia. Et se siinä on niinku raskasta, koska ne hakee niitä jollekin ryppyisille paperilapuille, sitten ne heittää pois, koska tärkeää ei ole se nimmari, vaan sen hakeminen. Mennään ajassa vielä kauemmas taaksepäin, silloin kun vielä bändivirityksiä ei ollut ollenkaan. Sä olet ystävällisesti tuonut mukana pari valokuvaa, josta tässä on ensimmäinen. Tässä joku omituisen näköinen ihminen kiipeää Juise-hattu päässä jotain betonirakennelmaa pitkin. Mistä tässä on kysymys? Siitä on kysymys, että omituisen näköinen ihminen kiipeää Juise-hattu päässään Muurutviran sillan betonikaarta ylöstä. Minkähän takia tämä kyseinen henkilö tekee niin? No, mä ajattelin, että jonakin päivänä minä valloitan ensimmäisenä ihmisenä maailmassa Mount Everestin taksilla. Ja tuossa on ensimmäiset treenit. Tämä on vuodelta 1969, ja kukas tämä takana oleva henkilö on? Se on sveitsiläinen, hyvin läheinen ystäväni silloin, siis 1969, René Zach, jolla on nyt Sveitsissä joku tämmöinen arkkitehtitoimisto tai jotakin. Ja sovimme, että ensi kesänä tapaamme jälleen. Te ilmeisesti ette kauhean useasti ole tavanneet. No, 69 jälkeen ei kertaakaan. Mikä teidät sai takaisin? Hän kirjoitti minulle kirjeen. Hän sanoi huomanneensa, että mähän on Tara. Ja kirjoitti kirjeen ja ehdotti, että voisimmeko tavata. Ja no, että kyllä me voidaan. Hän tulee kai Tampereelle nyt sitten ensi kesänä. Jos ei tule, niin sitten mä menen Johannesburgiin tai johonkin. No, tässä toisessa kuvassa, tämä on myös vuodelta 1969, ja tässä on paitsi kitara, myös maitopurkki. Mikä tarina tähän kuvaan liittyy? No, piti haalia kaikkea hassua tavaraa päälleen, jotta olisi saanut krapulaisen seurueensa ylös sängystä. Ja mullahan tietysti oli maitopurkki, koska siihen aikaan en vielä alkoholijuomiin juuri kajonnut. Missä vaiheessa aloit kajota alkoholijuomia? 2 vuotta ennen tuota kuvaa, mutta tuossa vaiheessa en. Just tällä hetkellä ei ollut. No, kun olet suomen kielen rakastaja ja englannin kielen kääntäjä, niin millä tavalla suhtaudut siihen, että Suomessa käydään keskustelua toisen kotimaisen kielen ylioppilaskirjoituksissa vaihtoehtoisuudesta, eli siis suomeksi sanottuna pakkoruotsi pois? Minun mielestäni kysymys on jotakuinkin tarpeeton. Että jos siitä ottaisi sen pakko-sanan pois, niin se menisi ihan täysillä läpi. Koska nythän koulussa kuitenkin on pakkoreaali ja pakkomatematiikka ja pakkohistoria ja pakkoyhteiskuntaoppi ja pakkosuomi. Niin minkä tässä ruotsi on ainut pakko? Mä tiedän, kun mä menen äidille kylään, niin siellä saa pakkopullaa. Pakko syödä. Ja se tekee siihen semmoisen hyvin negatiivisen säväyksen. En minäkään nyt ruotsin kieltä rakasta mitenkään. Mä oon sitä äärimmäisen kiinnostunut kyllä, mutta kun sille on niin harvoin käyttöä, niin
se on jäänyt vähän sillä kesannolle, että mä kyllä luen sujuvasti, mutta puhuminen on työlästä. Mä kirjoitin sen ylioppilaskirjoituksen ja kyllä mä sillä pärjään, mutta se ei ole mitenkään sujuvaa. Eikä se mun mielestä mikään pakko ollut. Mä oon ylpeä, että mä koulussa sain opiskella sitä. Onko siitä ollut hyötyä? On. Osaan ainakin sanoa gunat. Gunat, joo. Ja gumorron myös se liittyy jollain tavalla siihen samaan vuorokauteen. Det är radio bättre folk här. Just niin. God afton, bästa lyssnare. Tänään tuli tutkimus julki monissa suomalaisissa sanomalehdissä, jossa puhutaan siitä, että suomalaiset pojat, lukiolaiset, lukevat keskimäärin 3,5 kirjaa vuodessa ja taas lukiolaiset tytöt noin 12 kirjaa vuodessa. Joo, niin oli. Mä näin sen uutisen. Se 3,5 on kyllä aika vähän. Se nyt ei välttämättä ole vähän, mutta kun tietää helkkari hyvin, että se on se 3,5%, jotka lukee ne kaikki kirjat, mitä pojat lukee. Siis pojista 3,5% todennäköisesti lukee ylipäätään mitään. Ja jos ne lukee 160 kirjaa vuodessa, niin se kuitenkaan ei mene keskimäärin sen 3,5 kirja yli. Ja tytössä taas se saattaa jakautua vähän niin kuin tasaisemmin, että niitä, joita ei kiinnosta yhtään, niitä on puolet, ja niitä taas, joita kiinnostaa, niin kiinnostaa se ylemmäärin, ja sitten tulee se 12 kirjaa vuodessa keskimäärin. Pitäisikö meidän tästä nyt suurella joukolla olla huolestuneita? No en mä nyt välttämättä, siis mun mielestä mä oon vanha kalkkis. Kirja on paras informaatioväline. Muut informaatiovälineet infottavat minua. Mutta kyllä jokainen löytää sen oman väylänsä, oli se sitten netti tai räppi tai hiphoppi tai mikä hyvänsä. Et kyllähän sitä kieltä tarvii, tai tekstiviestit. Ja sitä paitsi ihmisten käyttävät kieltä eri tavoin, että minä en voisi ikinä hyväksyä Matti Vanhasen tapaa käyttää kieltä. Pääministeri lähtee nyt Nurmijärvelle ja asettautuu sillä leposohvaan. Ymmärrän. Tässä kun kielestä ollaan puhuttu ja sitä monesti miettii, että millä tavalla tämmöinen sananiekka ja suomen kielen tekstin käsittelijä, niin kuin Juuse Leskinen, millä tavalla... Kielen suomen mestari. Millä tavalla se mieleyhtymät päässä kulkee, niin tehdäänkö tässä pienoinen sana-assosiaatiotesti, jos yritetään valottaa sitä? Kokeillaan. Mä oon tosin nukkunut viime yönä 4 tuntia, että okay. En ole ehkä kaikkein virkeimmillä. Selitykset tuli ensin, ettei tarvitse jälkeenpäin selitellä. Lähdetään liikkeelle. Tässä tulee muutama sana ja sun pitää siis nopeasti vastata näihin. Ensimmäinen sana on leipä. Havaijilaisilla naisilla on leipää. Savo. Home sweet home. Koti. Ainoa, minkä puolesta kannattaa taistella. Uskonnon ja isänmaan voi hukata, mutta kotia ei saa. Kekkonen. Onko niitä muitakin? Rock. Työ. GPRS. GPRS. Onko se joku tämmöinen suuntimaväline? Ei, kun se on joku uusi puhelinjärjestelmä. Kyllä. No tämä ei ole siis tietokilpailu. Äiti. Pahan sisuinen, katkera, vanha nainen. Oho. Olut. Minä kaihoan. Tipu. Pääsiäinen tässä lähestyy ja pitää värjätä tukka vihreiksi ja pistää sinne keltaisia tipuja. Suomi. Kieli. Bagdad. Se on pääkaupunki, jossa tapetaan amerikkalaisia. Kirkko. Morsiameni työpaikka. Kevät. Primavera. Pelle miljoona. Hän joutuu vähän perääntymään asenteissaan. EU. Tämä on aika mielenkiintoinen. Tämä minä selitän vähän vuolaammin. No. Nythän nyt Suomi on EU:n jäsen. Mutta minä en ole koskaan liittynyt EU:hun. Oletko sinä? Tietääkseni en, mutta jos, niin. jos siellä aloitetaan kohta tämmöinen henkilöjäsenenä liittymismahdollisuus, niin lähtisitkö? En. Miten minä voin kuulua semmoisen järjestön, joka hyväksyy minut jäseneksi? Se on vanha tuttu juttu Marx-veljeksiltä, kyllä. No, se on Groucholta. Groucholta itseltään. Mämmi. Oh. Tulevaisuus. Lupaava. Kiitos.